Pelivideoita. Ja niitä pitäisi alkaa aktiivisemmin tekemään, että tää kanava nyt ei ihan kokonaan kuolis. Mä just tajusin, että mä kuvaan ikkunaa vasta ja mun naama mennä yhtään. Moi vaan kaikki, se ois Niksu täällä ja nyt taas pitkästä aikaa vlogia ja infoa. Elikkä nytten mitä on tapahtunut, niin ei oo tapahtunut yhtään mitään. Elikkäs on saanut se 100 tilaajaa täyteen, melkein 120 kohta, vaikka en oo mitään tehnyt, mitään videoa ja ihan tällaista perussittiä pitäisi taas tulla mitä aikaisemminkin ja en nyt tiedä näistä vlogeista sitten, niin teenkö mä näitä nyt hirveästi, koska mulla ei ole vaan mielenkiintoa oikeastaan ja niin, ei oo oikeesti ollut niinku vaan, miten se nyt selittäis, mielenkiintoa tehdä ja huijo. Ei saa leikkiä kukkojen kanssa. Okei. Niin, ei ollut mielenkiintoa tehdä, koska ei oo vaan ollut, mä en tiedä, kamera on ollut pölyttymässä tossa pöydällä jonkun kuukauden ja en oo vaan kuvannut ja pelivideoita, niin niitä nyt pitäisi tulla enemmän. Mä en tiedä vielä mistä. Sims 4 kait, koska mä sen ostin aika lailla vasta, niin mä oon nyt sitä jonkun verran pelannut ja ehkä CSGOsta, mutta mä en oo ihan varma. Lintu! Niin, varmaankin CSGOsta mä en oo ihan varma, vois jotain komppimatseja kuvata, vaikka mä osaan sitä pelata. Niin. Ja sitten tulevaisuudesta, tämän kanavan tulevaisuudesta, niin varmaankin aika lailla sitten, jos mä sen kortin joskus tuun saamaan, niin tulee sitten mopovideo. Ja sitten mä laitan siihen mun kypärään, niin siihen kameraan jollakin täällä kohdalla siihen kypärässä, niin tähän tulee semmonen Reisulin tarra, mikä näkyy siinä koko ajan. Ja sitten semmonen homma, koska me Reisulin tyypeiltä kysyttiin, että mitä me niinku, mitä vittua. Niin Reisulin tyypeiltä kysyttiin sellainen asia, että jos te lähettäisitte pari tarraa sieltä meille, elikkä mä ton yhden kaverin kanssa alkaisin tekemään näitä mun kanavalle, niin että jos ne ois hyviä ne videot ja siellä ois katsojakin jonkun verran, niin saatais Reisuliin lähettäis vähän enemmänkin kaikkea stuffia sieltä ehkä. Painosanalla ehkä, se ei ole vielä varmaa. Ne vaan sitten kahtoo, että minkälaista matskua me sinne tehdään. Ja ei mulla oikein ihmeellistä, tässä on kaikenlaista. Koulu on lähtenyt nyt jotenkin kutosen arvoisesti niin kuin näette. Elikkä aivan päin persettä. Ja sellaista kaikkea. Ja siellä on mun hieno konesetupi. Ja siellä on mun hienot uudet kuulokkeet, mitkä ostin puolisen tuntia siitä. Kyllä. Kyllä. Haluatko sanoa jotain? Muumitikkari. Aivan järkyttävän hyvää. Joo. Ja ei mulla oikein muuta. Katsotaan jos me tästä saa joku kasattua näistä jutuista. Joo. Näihin kuviin ja Näihin tunnen. Joo. Ei mulla muuta, se ois ensi kertaan, elikkäs morjesta. Tähän tulis outro, jos mulla ois outro.